people do in Helsinki? I think drink alcohol, take drugs, suicide. Yeah, asiat tyyli, Milloin harusta joka trackin valmiiksi, muun kautta liikkuu massi, kun oisi pankkiri. Niibat ovella ja sitähän mä tarviikin, dossit menee räpylään ja mein on vielä Motherfucker. Shit. Nyt on tykki, nyt on piri päällä. Joo, tekkeeni vedot lätkä bensoja alle. Jos kova tarve, kiristä vetotahti vanne. En oo ahne, tarvii omat akutit lääkeet. Mut tyyli on smoothie ja siksi piireihin pääsen. Ei oo olemassa selvää, elämä pore pitää huoleen, ettei itke naisen perässä. Niitä on joka sormelle ja sen takia me herätään huumeet ja huori. Mitä te Karu kattoo vieres, kun junnut päätyy tälle tielle. Klassirännit, telaketjut menee alle kiele. Dopi joka kulma rännittämäs pikku miehet.